Sitten tällainen ambulanssi lähtee kohti Kotkaa aivan tuota pikaa. Kyyti lähtee Uudenkylän asemalta raiteelta 7. Mulle riitti nyt saatana, mä vien sut Kotkaa. Haista vittu. Nyt saatana kyllä lähet sinne Kotkaa, että hippulat vinkuu. Nyt lähettiin jumalauta, mä vien tän Tean kyllä heti Kotkaa. Mä en jaksa enää. Leveää kuljetusta. Mun mielestä tällainen auto pystyisi kulkee ihan hyvin ilman mitään helkotin etujuttuja. Se pysyy omalla kaistalla. Tää on taas justiinsa sitä, että tollanen auto, mikä tuossa tuli vastaan, niin voisi ihan hyvin kulkea ihan omillaan. Varoitusvilkut päällä vaan. Mä olen sitä mieltä, kun toi ei ollut edes leveä. Tällaista paskaa meille tarjoillaan täällä Pai Suomen valtio. Ja tollakin saadaan vaan taas sitä kuljetusten hintaa ylöspäin. Ja sit kun niissä on vero näissä tällaisissa pakkoihmemääräyksissä, mun mielestä toi ei vaaranna liikennettä millään tavalla. Päinvastoin toi saattaa jopa vaarantaa liikennettä, koska tuolta kuitenkin ihmiset haluu ohitella. Ja sit siinä on yksi ohitettava auto enemmän. Että tollasilta mä poistaisin kyllä, mikä mahtuu tohon omalle kaistalleen noin hyvin, niin ja näkyy ja kulkee ja tälleen. Korkeuden puolesta sitten taas tietysti, niin jos se nyt on yli korkea sitten hirveesti, niin sitten ehkä, mutta sittenkin en tiedä. Niin kauan kun tässä ei ole mitään ihmeellisiä korkeuksia, niin mun mielestä ei tarvittaisi kyllä mitään etuautoja tollaiseen hommaan. Että olen minä vaan sitä mieltä. Mä oikeesti hei, nyt toi kyllä nälissää sua pidän, vaikka me nyt sut on pois viemässäkin. Nyt ostat kuule ruuan, masun täyteen ruokaa. Onko se teltta tuolla takaa? Saat mennä sinne Karhulan kentälle nukkumaan. Joo, ihmiset ihmettelee, kun on syöpää ja sun muuta, ja sit ne valittaa, itkee ja voivottelee, että ne ostaa tällaisia juttuja, kun tästäkin ruvetaan kattelemaan tätä, niin mitäs täällä nyt sitten onkaan? No, mä just tässä pohdin, että kun ihmiset itkee, että on syöpää ja on kaiken näköistä, niin sit ne ostelee hymyssä suin tällaisia ruokia ja ne ei vitti kattoo, mitä ne syö. Onks tässä vähentynyt? Onks mä jotenkin sokea, että mä onhan täällä? Mutta tämmönen oikeesti... Kyllä elämä tulisi aika hankala, kun se kaikki liikaa. Tämäkin pitäisi ihan oikeesti saada suoraan sieltä tilalta, tää paketti. Ilman tätä HK:n pientä jalostamista. Purkki maitoa, kiitos. Mä haluan näyttää teille ihmiset sellaisen jutun, että kattokaa, täällä on johot vähän samaa tyyliin menee kuin meillä. Ei ne ole niin kuin mitenkään siellä kiinni. Ja ihan samalla tavalla ne menee tuolla. Että tää on hyväksymä asennus ja niin se on meilläkin. Tääkin on tällainen. Kun en nyt ihan tarkkaan muista paljon tässä nopeusrajoitus. Tästä voi painaa kaasua heti kun toi kamera on mennyt. Eli nyt voi niin kuin jo painaa kaasua tossa. Onks toi poliisi? Isä? Ei. Näs kattoo. Ei oo. Näytti vähän sen. Mennään tankkaamaan kohta. Otetaan raikasta ja ravitsevaa dieselpolttoöljyä. Diesel-polttoöljy, puhtaasti halvempaa. Meillä on nyt tällainen suurtehomittari täällä. Katsotaas, miten tällainen suurtehomittari nyt sitten toimisi. Toimisiko se jotenkin? Otetaan 20 äyriä. 20 äyriä tästä. Pitäis olla pinnit ok, korttia varmennetaan ja sen pitäis mulle tissimällun kolmonen. Joo. Tish! Sitten meillä on täällä systeemit. Sitä myöten selvää pässinlihaa tankataan.
Huomaatteko te, että on yritetty vähän pestä tätä autoa? Mitäs täällä on? Diiseli. Mitenköhän lujaa täältä muuten tulee kamaa? Meni korkki kiinni. Katsotaan saadaan me... Mahtuu tää tänne. Katsotaan tulee... No eihän täältä nyt edes tuu kovin lujaa tätä kamaa. Onks tää nopeempi? Sinne se tankkii holisee. Ei tää mun mielestä mikään suurtehomittari. Onks tää muka suurtehomittari? 17,7. Saatto se tulla vähän nopeemmin. Saatto se tulla vähän nopeemmin ehkä sieltä, mutta ei se nyt minun mielestä niin. Ja nyt mulla on käsi sitten perkele tupaöljyssä. Eiks täällä ole paperia missään? Mistäs mä nyt pääsisin? Tuolo. Tuolo. Mennään katsomaan. Mennään tähän näin. Tää diiseli on kyllä. Pitäis melkein olla tankkaushanskat aina. Jotkut pistoolit on kyllä sellaisia, että ei ole niin, ei ole väliä, mutta tää on kyllä, tää diiseli on kyllä tosi virkeetä, kun se leviää. Nyt me lähdetään Kotkaan. Nyt on tankissa sen verran ainetta, että sinne ja takas kivasti päästään. Aletaanko me, rakkaani, nauttimaan herkullista ruokaa? Joo. Otetaan tosta noin pois. Nyt siellä on holahti. Otin suurtehomittarista siis holahti. Kuule niin, että ei tarvinnut kuin kerran painaa nappulaa, niin tankki oli jo melkein täys. Joo. Se on niin helppoa kuule tää tankkaaminen. Otetaanko me jotain mässynä? Otetaanko tästä terveellistä? Verensä on kyllä 15. Huoka huuhta! Kouvostoliitto, hier aikam! Muutetaan Kouvolaan. Kouvolaa! Miksei toi voi vaihtua jo toi valo tosta? Mä en tiedä säästäks mä yhtään. Todennäköisesti en säästä yhtään tässä, mutta... Mutta onhan tää Kouvola aina niin... Täältä kuolet sä Prismaa päässä. Mulla on aina ihmetet, mistä pistoteen mä pääsen, kun mulla on aina pettuneet. Täytyy mennä jossain kohtaa sitten käymään siinä. No, no kaikki vähän samanlainen. Niin, mutta siellä on kuitenkin, siis joo. Siellä on aina vitulliset jonot. Sä joudut jonottamaan. Ja sitten tota... Tavaroita saa tettimä lettiä, että niistä löytyy, kun on miljoonaa ja yhtä eri tarviketta. Mut siellä on kyllä jotkut kamat aika paljon halvempia. Mutta puhutko sä nyt Prismasta ihan tosissaan, että sieltä joutuu jonottaa? Joo! Kyllä puhun. Siis sehän on, että vittu City Marketissa on jonottaa. Prismassa ei tarvitse joulun paljon jonottaa. Taas tuli se... Ja Litlissä vasta päihin... Taas tuli se K-mar... Oliks se tämä jo? Siis K City Market. Oliks se tästä jo? On. En... Joo, en tiedä. En nyt me ollaan menossa korjalle. Eikö se olisi ollut tosta liikennevaloon tuolla? Ois, mutta tästä saa ilmaa. Eikö siinä palaa punainen kajan muoto? Nyt mä ajoin väärin. Miten tässä nyt tälleen pääs käymään? Voisiko toi nyt vaihtua toi valo jo tosta mulle oikeaksi? Ei, en vaihdu, en. Mikä toi oli? Nyt vois mennä vittu kakkonen päälle. Jotenkin niin laiskasti lähti, että... Pääsisköhän täältä jostain? No, kyllähän se löytyy täältäkin se Kotka. Tiesitkö, että kaikki tiet vievät Kotkaan?
Me voimme mennä vaikka Helsinkiin, niin sieltä löytyy Kotka. Siinäpä se oli harmaapäinen, muuten harmaapartainen mopoilija, vanhus. Tuleekohan minusta samanlainen? Se olisi noin mätäytynyt naamalla. Kato nyt, mitkä tuommoinen kokonaisuus tuonne lahoon. Joo, kyllä. Ei kukaan välitä enää, kato näistä mitään. Tällaiseksi tämä maailma on mennyt. Meidän pitäisi asua yhteiskunnan tuilla, asumistuin tuilla jossain tuolla, mutta halvempiakin vaihtoehtoja kuin olisi olemassa, mutta se ei vaan niin kuin käy tälle yhteiskunnalle. Tämä on tekemällä tehty tällaiseksi. Ja näin käy, kun raha-arvot ja isot yritysjohtajat ja pörssisysteemit pääsee ohjaamaan, miten näitä ohjaillaan. Niitä rahavirtoja ohjataan nimenomaan sitten sellaisiin paikkoihin, missä se raha kohtaa sen rahan, eikä suinkaan niin, että se olisi yhteiskunnalle halvin. Niin, siis ootko miettinyt, miten sossun saisi maksamaan sulle tavallaan asunnon? Niin, jos me oikeesti perustetaan yhdistys. Me ollaan liian vanhoja nyt tähän hommaan, mutta vinkataan näille nuoremmille ihmisille tätä hommaa. Miten täällä yhteiskunnassa muuten aika moni puljaa? Siis täällä on, jos olette huomannut, niin kaikkihan nämä eläinsysteemit, eläinsuojeluyhdistykset ja muuten itse asiassa kokoomuskin on yhdistys. Se on kokoomus, mikä kansallinen kokoomus ry. Se on vaan puolueellinen aate. Joo. Se pystyy tekemään yhtä sun toista, siis keräämään rahaa ja näin tosin tällaiset isot systeemit, niin pitää olla ennakkoveroperintärekisterissä ja kaikkea muutakin tällaista. Se voi myöskin työllistää ja siinä on taas omia rekistereitä, missä pitää sitten olla ja näin, mutta jos meillä on yhdistys, niin yhdistys voi ottaa nyt pankkilainan ja hankkia ton jonkunnäköisen asunnon. Se voitais hyvin kieroilla silleen, se on lain sallima mahdollisuus. Voidaan tehdä näin, että siinä talossa, missä on esimerkiksi asunto, niin siinä on joku pieni huone, mikä ei ole asunto. Se on vaikka sen yhdistyksen sitten semmonen kerhohuone tai jotain tällaista. No, se yhdistys vuokraa sitten sulle sen asunnon siitä. Ja sä viet normaaliin tuttuun tyyliin ne vuokrasopparit sitten tonne sossuun. Ja sä saat siitä sen yhdistys. Kattoo tietenkin se vuokran niin, että vuokran silleen kohalleen, että sillä pystytään lainan lyhennyksiä hoitamaan. Ja mun mielestä teki on verovähennyskelpoisia muuten. Ja tällä systeemillä sä pystyisit itsellesi hommaamaan ihan täysin valtion varoin. Sitten jossain kohtaa koulutustahan se myy sitten se. Sitten kun sossu on saanut sen maksettua sen homman, niin sehän myy sitten. Sehän ei enää kuulu kato sossulle, ei sossua kiinnosta sitten, eikä edes juridisesti kiinnosta se homma, että miten se menee. Eli jos me oltais, eihän kukaan tietysti tiedä, mutta jos mäkin olisin ollut fiksu, niin mä olisin tehnyt tällaisen jonkun kuvion. Ja siihen aikaan, kun minä olin 20, niin oli takaajia sun muita, olisi ollut mahdollisuus saada ja olisi sitä vastaan saanut lainaa. Ja periaatteessahan se on myöskin se asunto siellä vakuutena. Niin sossu olisi iloisesti maksellut siinä ne vuokrat ja ne olisi mennyt suoraan sitten ne vuokrarahat, ne olisi mennyt lyhennyksiin ja nyt kun tässä ollaan sossun siivellä eletty tässä mukavasti, niin mitähän mä sanoisin. Oon mä välillä ollut kyllä töissäkin, että en mä ihan koko aikaa sossun eletettävänä ollut vastoin yleistä luuloa. Niin jos nyt sanotaan, että tommonen
25 vuotta. Et kyllä mä 5 vuotta on ihan niinku periaatteessa verojakin maksellut tuossa matkan varrella. No sanotaan 2,5 vuotta on ainakin maksellut veroja. Se on paljon. Niin mitä mieltä oot tällaisesta? Tää on ihan laillisesti juridinen mahdollisuus, millä sä saat sossun maksamaa kiertotietä sulle kämppäsi. Ovelaa, ettekö sanoa? Ei se ovelaa, se on ihan laillista. Ja ihan sama juttu, että nyt näitä pakolaisjuttuja, niin no tää Luona Oy, sehän on Oy, sen tarkoitus on tehdä voittoa, mikä näissä pakolaisjutuissa pyörii. Mut se, että kun ry:lläkin pystyy tekemään, eikä sen tarvi olla edes ry, siis aika paljon pystyy tekemään ihan pelkästään yhdistyksellä, ettei se tarvi olla rekisteröity yhdistys. Mutta rekisteröity yhdistys pystyy tekemään huomattavasti paljon enemmän, se pystyy avaamaan silloin niinku oikeuksia paljon enemmän, mutta siinä on myöskin juridiikkaa paljon enemmän. Mutta se hyöty, mikä siitä hommasta on, niin on kyllä ihan ehdoton homma. Perustetaanko yhdistys? Kyllähän se yhdistys, kyllähän se verottaa sitä yhdistystäkin muistaa. Kun yhdistysrekisterilaissa sanotaan, että yhdistyksen tarkoitus ei ole tuottaa voittoa ja se ei saa tuottaa voittoa. Eli sen takia Pasiradiokin on niin persaukinen, kun kaikki varat mitä tulee, ne pitää käyttää nimenomaan siihen toimintaan. Ja kyllähän tossa nyt on ihan selkeästi niin haastattelumatkat, sähkökulut ja tällaiset kulut, mitä toiminnasta tulee, niin nehän on ihan täysin pystytään pyörittämään sinne. Siinä ei ole mitään epäselvää. Ja näitten kulujen pyörittämiseen olevat menot ja tulot, niin ne ei kuulu sossulle, eikä Kelalle, eikä kellekään pätkän vertaan. Siis jos yhdistys vuokraa niin kuin asunnon esimerkiksi Tukun asunnon, se ei voi maksaa sen veron ollenkaan, jos ei mene sen tietyn summan liikaa. Eihän se nyt noin voi. Siis mitä? Yhdistys vuokraa asunnon? Niin se ei maksaa siitä rahasta ollenkaan veroa kohtaan. Jos se ei tuota voittoa, niin eihän siitä veroakaan makseta. Siitähän maksetaan vaan arvonlisävero. Niin totta kai, mikä on yli 20. Joo, mutta siitä huolimatta, niin eihän yhdistys, jos ei se tuota voittoa, niin ei siitä tarvitse maksaa veroa. Tiettyyn rajaan asti. Mä en nyt oikein ymmärrä, että jos joutat niinku vuokralla jonkun ja sehän on sun pääomat. Se on yhdistyksen siis tulo. Se menee yhdistysrekisterilain mukaan ja verottaja kohtelee yhdistyksiä ihan toisella tavalla. Yksityistä henkilöä. Ai joo. Ei kyllä mene. No minkä takia sitten kaikki, jos se menee noin muka helposti? Ei se ihan niin helposti mene, mutta siis periaatteessa sen saa pyörimään pienissä systeemeissä noin. Ja mikähän sua ei estä perustamasta enempää niitä yhdistyksiä, mutta siinä on sitten taas nämä kirjanpitohommat ja kaikki tällaiset. Joku vika pitää olla. Yhdistystoiminta on harrastetoimintaa. Sen tarkoitus ei ole tuottaa voittoa. Mutta yhdistys saa omistaa kiinteistöjä. Yhdistys saa tehdä aika paljon asioita, mitkä edistää sen jonkun tietyn agendan eteenpäin viemistä. Se saa järjestää just myyjäisiä ja se saa järjestää arpajaisia ja se saa kerätä testamentteja, jos jotkut haluaa lahjoittaa ja se saa tehdä yhtä sun toista. Tätä ei vaan ihmiset oikein ole sisäistänyt tätä juttua. Mut siinä on myös tietyt omat vastuut. Mitä? Lämmittääkö tuo aurinko? Kyllä siellä kuule lämmittää. Täällä menee Fordi ohi. Kato, Ford ajoneuvo meni siinä. Silloin oli kiire. Siinä on kyllä sellainen auto, mitä mä en niin kuin välttämättä ehkä haluaisi, varsinkaan näitä uusia. Sanotaan, että jotain niitä vanhoja, joku Cortina tai joku tällainen vanhempi vehe, niin kyllä ne vielä jollain tavalla menee, mutta en mä kyllä näitä uusia vehkeitä ei saakeli. Mut joo, ei muuta kuin ihmiset nyt perustelemaan yhdistyksiä ja nyt te, ketkä olette nuorempia, niin lukekaa se yhdistys. Rekisterilaki ja
Ja käykää verottajan sivulta katselemassa vähän, että mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä ja mihinkä summiin asti saa tehdä. Ja tätä rataa, niin teilläkin on 25 vuoden päästä, niin saattaisi olla asunto. Tätä muuten harrastaa ihan, ihan viralliset poliittiset aateyhdistyksetkin, että sitähän ne tekee. Siitä ei vaan oikein puhuta ääneen. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa teille. Kur kur! Kotka! Rankki! Itse sen rankki muuten? Perä oikealle sitten. Siellä merelle. Siellä on joku säähavaintopiste vai? Onko siellä ihan oikeita pistettä vai onko siellä No eikö leikkipiste? Kaisa, kotkalaisena oot siellä käynyt. Ei sinne päästä. No nythän mä suunnittelen, että ne tekee sinne vaikka mitä. Olisi kiva noista säähavaintohommistakin vähän ottaa selvää, että mitä kivaa sieltä löytyy. Mulla on toinen nenänsierain tukossa ja... Et sä nytin niitä, etkä leikkele. Mun kauniita karvoja. No ne on ihan harmaa, ne roi. Se on se status tähän, että harmaaseen karvaan ei pääse kuin elämän kokemuksella ja pitkällä odottaa. Ajattele. Sitten kohta voi puhua tässä, kun hän vaan viiksi ja ajatte, sit sun on kuitenka, kun ollaan mursuttuneita. Mursuta? Voi, tahtoisin olla mursusi sun. Nyt mennään raiti. Mennä raiti. Niin mä vien. Tää oli vaan huijaus, että mä kukaan. Otat sen teltan nyt siihen ja sinne kentälle. Niin. Päivä mennään. Mennään raitille. Joo, tää on niin läheinen, ihana paikka. Mennään tänne näin. Täällä on näköjään Lidl ja viinakauppa saman katon alla. Nyt ollaan täällä ja nyt lähdettiin kävelylle. Tässä voi kävellä ihan huoletta, kun katsoo, ettei jää auton alle ja väistää muita. Tää on ihan selkkaa ajan hukkaa mun mielestä venttailla täällä. Hähjuu! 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 Kylmä tuul! Hähjuu! Jäähän nyt sit autona. Eikä jäädä. Sille palaa punainen. Voimme mennä. S-marketti. S-marketti. Mikähän tässä menee? Ihan selkeä ratioamatööri. Ei voi mitään muuta olla. Ei kellään muulla voi olla tollaista tarvetta laittaa antenneita pystyyn. Auto. Tai sitten se oli joku Ellaa harrastaja ja jahtiradio. Silleenhän ne pitkälti menee. Mut me lähdetään tästä nyt kohtapuolin täältä Kotkastani sutimaan kovaa kyytiä sitten taas Lahteen. Että tällainen tapaus tällä kertaa. Niin, ota noin rahat tosta nyt. Mä laitoin ne sinne, mitä tuli. Eikö sitä nyt 20 saa autolla? Saa, mutta eikö sitä nyt kannata ostaa, niin kun ei tässä välttämättä kohta autolla päästä liikkumaan. Ei varaa maksaa sitä veroa. Mitähän tossa on? Tossa on jotain antenneita ja juttuja. Sitten mä haluaisin tietää, mitä tuolla. Me ollaan käyty katsomassa, mutta voitin sen... Mä haluan käydä katsomassa. Toi näyttää poliisit siellä. Poliisit täällä on. Ihan selvästi. Kotkassa poliisi valvoo kansalaisiaan.
sen verran pelähdytti ja hätkähdytti, että meni kamera vahingossa kiinni. Mitä täällä? Mistä me päästään minne? Tässä oli muuten me käytiin katsomassa pari vuotta sitten palo tuo päiväkoti, niin se oli just näitä suojeltuja taloja. Siis onks nää ne kiviraunio tässä? Joo. Kyllä totta. Niin. Siellä voit mennä vaikka tuonne. Minkä takia poliisi täältä tuli? Tossa olisi nätti talo. Mä tykkäisin tollasista vanhasta kivitalosta. Tänne ei saisi ajaa. Pääseekö tästä ikään? Tänne mun mielestä pääsee. Ajan nyt vaan. Niin sanot sitten, että koska tulee joku tuttu rekätys vastaan. Onko se täällä se? Ei se täällä ole. No. Ai ai ai. Onko se muka täällä? Jotenkin mä tykkäisin tollasesta vanhasta talosta. Voi että, kun olisi kiva, kun olisi tollanen koko talo. Toivottavasti täällä ei muuten kauhean pehmeitä löllöitä jäädä kiinni. Täällä on muuten aika... Ai se on tässä! Onko se näin keskustassa? Joo. Taas mä oon ollut jotenkin pian. Sä oot kuule pyöritellyt mua täällä silleen, että... Varmasti oot sillä silmällä pyöritellyt, että mä oon niinku pihalla kuin lumiukko, etten tiedä mitään. Harmi, että toikin talo annetaan vaan tossa ränsistä. Kato, mikä piha tässä ois. Niin ois niin. Kyllä tossa hommaa tietysti olisi ollut tollasissa talossa ja nyt varsinkin. Mut kun toi on tollanen talo, toi on betonitalo, niin ton sais kyllä pelastettua. On se sääli. Sääli, että tällaisia ei pidetä kunnossa. Kuvaat sä välillä. Tässä melkein tarttis olla kaksi kättä ja Black & Decker. Toivottavasti tähän ei muuten jäädä kiinni. Niin. Tää näyttää. Mikä siellä kaatuu? Minnes pääset minne? Ei viittis kauheasti ruovitellakaan, ettei nyt likaantuis tää auto. Minnes päivä nyt mennä? Tänne ylös? Joo. No näköjään tosta ennen pääs läpi, mut nyt ne on näköjään laittan porsaat tonne. No. On tää niin väärin. Ja sit tonne varma varma oikea. Tänne? Joo. Mä et aina ihan tästä sun varma oikeasta. Mikäs sieltä nyt meinaa tulla? Häh? Tommonen... Sylikoirakset oikea. Saa nähä, voi olla ohjelmaa muutamaksi. No. Hetkeksi. Ohjelmaa! Sitten tästä kans oikea. Ja sitten tossa risteykset arvaat, että missä me taas ollaan. Sitten tän tien päälle tossa risteys, mikä tossa nyt mulla meni mielenkiinto tohon taloon, kun se on noin keskustaa. Toi ihan liian keskustaa. Se on kaavoitettua taajama-aluetta. Ei kiva, ei kiva. No mikä risteys toi on, missä toi punainen auto on? Onks tää muka Lidl-risteys? Hetkinen, tää on se koirapuistoon menevä risteys. Joo. Onko se muka noin lähellä toi talo? Joo. Ja jumalauta, mä etin jostain 10 kilsan päästä Google Mapsista. Sä kuvaat muuten taivasta. Enhän kuvaa. Kuvaathan, sulla on yläviisto. No, mun puuttuu käsi. Niin, mut jos sä katot sitä taloa... Mutta tää taivas on niin kaunis. Pidä näin. Pidä tälle. Miksi sä näkyy toki? Suoraan. No kun mulla puutuu käsi. No ihan samalla tavalla se puutuu. Käytätkö sitä ylhäällä vai alhaalla vai missä? Saataisko olla Haminas kahvia? Pitäisikö soittaa? Soita. Mä taidan soittaa. Ihan huvit. Nyt kun kerran täällä päin ollaan. Missähän se mun puhelin on?
Ai niin, sehän lupas tarjota meille tota grillisruotkin. No ei kyllä jaksa. Muuten lupas tarjota. Mä en ois edes muistanut. No niin. Soitetaas, kysytään tilannetta. Se voi olla töissäkin. Toivottavasti se ei ole ollut yövuoro, että se on nukkunut. Kyllä se aamu kommentoi tuon Facebookissa, ettei se nyt hirveen aamu-uninen voi olla. Niin, että se voi olla sitten, jos se on menossa kahteen töihin, niin se on jo töissä menossa. Ei se vastaa. No, mikä on, ettei vastaa? Taas sä kuvaat ylöspäin. Enhän kuvaa. No, jos me tähän kuvaan, niin me kuvasin näin, että toi ei näytä koelauta. Nyt jos me kuvaan suoraan, niin sit näkyy toisin. Niin, no. Siinä on ihan no, hyvä homma, että sä kuvaat. Sitten sun pitäisi vielä katsoa se oma kuvauksesi sit jälkikäteen ja miettiä, että onko tämä näyttääks tämä mitenkään hyvältä. No ei se nyt varmaan hyvältä näyttää, mutta minä olen niin paljon itse rakas, että minun puutuu käsi ja minä en jaksa. Minulla on pakko pitää jotain jotenkin päin. Onko siellä lakkua kuinka paljon? 3. Ei se nyt sitten vastaa. Se varmaan nyt sitten meinasi, että ei. En mä vastaa puhelin, niin mä lupasin niille ne nakkarikin kierrokset ja kaikki, niin. Kaikki lupasin. En voi vastata nytte. Ota rakastui. Se on varmaan töissä tai nukkumassa. Jos se menee 10 duuniin, niin en sitäkään tiedä. Jos tietäis, että se menee iltahommiin, niin minäkin olisin nukkumassa. Ja puhelin olisi muuten tasan tarkkaan kiinni. Suoraaks mä mennään? Mä oon nyt vähän eksynyt. Mä menee nyt sen maaseutumatkailun mukaan. Tää jos pitäis Turussa tietä mennä eteenpäin. Mitä tossa on talo vedetty palasiksi? Okay. Mikä toi on? Onks se palannut, saatana? Käydäs kattoos, pääseeks tonne? Tästä oikeelle ja sit heti. Varmaan oikein. Käydään kattoo, että on palannut. Käydäs kattomassa, mitä täällä on tapahtunut. Mikähän tässä on hävinnyt? Onks tämäkin? Onko sekin palannut? Miten nää tälleen palaa itsekseen? Tässä ei ole mitään uutta. Täällä on palannut niin paljon. Onko tää ollut joku autoliike? Tää on palannut sitten ihan huolella tääkin juttu tässä. Tai ei tää nyt niin huolella palannut. Mitähän, onkohan tässä ollut joku myymälätila? Mielestäni tässä oli joku korja. Vilkas taas vähän sisälle. Kyllä tässä aika kuuma on ollut. Siinä on joku tietokone näyttö vähän saanut kipeet. Ei nää kivoja juttuja oo tällaiset. Mistä hän on lähtenyt? Meinaaks, et tois tahallaan veivattu pala? On se aika synkkää, että tälleen, mutta tää puolihan täällä olisi vielä ihan ehjä. Onkohan tuolla kuinka paljon savuvahinkoa? Täällä on muuten renkaita. Jos nää olisi syttynyt palaan, niin ne olisi ollut vielä innokkaammin. On tässä jouduttu repiin. Tosta eteenpäin todennäköisesti on vielä ihan kunnossa. Et jos tosta seinästä tänne asti purkaa, niin jos tuskin näitä ruvetaan rakentaa, mutta tosta seinästä helvettiin, niin luultavasti ei ole mitään hätää. Mikäs tälle on tapahtunut? Tää on varmaan vedetty katon kautta ympäri, tää vehjä.
Tuollakin katto paistaa. Onkohan se palannut täältäkin puolelta? Näetkö, siellä on katto auki? En tiedä, vähän oudolta vaikuttaa. Vai olisiko palokunta repinyt sen sitten auki siinä? Nämä on muuten näissä uusissa autoissa tai uudemmissa autoissa, niin nämä on ihan naurettavia tällaiset varapyörät. Siis sehän ei ole mitään järkeä nykyajan meiningissä. Siinäkin säästetään, että myydään uusi auto. Siis paskempi auto myydään ja lyödään tollasia varapyöriä mukaan. Hoho. Onkohan täällä edes mitään toimintaa? Tää näyttää vähän sellaiselta kuolleelta kylältä tää, tai paikalta, tämä juttu. Näyttää vähän sen sellaiselta kuolleelta paikalta tämä. Tommonen koppi. Sit jos oikein ankeesti menee, niin yritetään jostain ruinata tollanen koppi, muutetaan tollaseen asuun. Tollasessakin muuten pystys asumaan. Ei se mikään iso on, mutta kyllä tällaisessakin pärjäisi. Joo. Jaha. Eikö ole ihan erilainen tää tuuli? On tää vähän toisella. Merituuli. Kyllä. Tää taitaa olla ihan kuollut kiinteistä. Koskahan toi on palannut? Mä luin kymäriä edes kauan. Tuossa olisi muuten ihan nätti vaun. Mm, otetaanko? Mistähän saisi tollasen vaun? Toi on muuten sen verran iso vaunu, että toi varmaan vaatii katsastuksen. Toi olisi ihan riittävä. Toi vaan oikeasti vie aika paljon naftaliinia, kun tollasen runttaat tuohon perään. Ja sit tosta on ikkuna rikki. Toikin on varmaan homeessa jo toi vauri. En tiedä. On se rekisteris kyllä. Näin ikävästi oli käynyt. Hei, me joudutaan kävelemään uudestaan. Tässä ei ollut nauhoitus päällä. Nyt me lähdetään Haminaan. Mennäänkö kiertämään liikenneympyrää? Näin. Haminaan menemme nyt. 80. Saa ajaa 80. Hamina mielessäin on aina tällä tiellä 185. Toi on sitten tosi kiva otus toi myyrä. Tulisit nyt sieltä kolosta kurkistumaan. Myyrä tekee tällaista jälkeä. Kattokaa. Eikö ole tosi kiva, kun pidätte huolta nurmikostanne, niin myyrä painaa täällä menee tällaista jälkeen. Kyllä, niin se vaan menee. Olisi kiva löydä kamera tähän kuvaamaan joku silleen hiljaa, niin katsoa, että minkälaista actionia tässä tapahtuu. Nyt lähdettiin etsiskelemään tietä tuonne uuteen kylään täältä kauniista Haminan kaupungista. Haminan kaupunki. 200 jälkeen käänny vasemmalle. Tosta pitäis kääntyä vasemmalle. Aiku kaunis lautasanteni tuolla katolla. Onkohan se ihan toimettomana vai katellaankohan sillä jotain? Strömberg! Käänny vasemmalle. Mun pitäis tästä nyt kääntyä joskus. Onkohan toi joku suojelukohde toi talo, kun siinä on vielä noi mainokset. Strömberg! Hetkinen, mikä stemma Strömberg? Siis mulle tuli kyllä nyt ihan... Sotkeeks mä nyt johku Allon töpseleihin ton Strömbergin? Oliko se sitten Römperkki? En tiedä. Taisin sotkea nyt Allon töpseleihin. Kai sä Allon tiedät? Ällön tiedät. Hei, kerro siitä
kun sä tilasit jonkun mun kortin. Ai se tuota kantaa sitten. Niin kun... Mutta silloin kun oli vielä, ja siis nää kortit jos tuli neuvostoltaisesti tuotta, niin tota niin sai hienon kortin, ja se tuli hienosti, että tie on käpälä. Tie on käpälä? Minun vituttaa ihan oikeasti, kun minä en ole säilyttänyt. Se olisi pitänyt ehdottomasti säilyttää. En kyllä tiedä, miten ne sai sen ään muutettua kooks, mutta ei. Kyllä se nätti nimi. Mitäs niin. Tähän lähtökohtaan? Käpälä. Muuta siäkin, niin sit se Lasi Käpälä ja mä oon Tea Käpälä. Joo. Tai miten ne ois Tea Viherraho? Se on vähän vanhanaikaista. Ajon. Nyt me lähdettiin tosiaan tästä nyt puottelemaan tänne. Mä en yhtään, mitä hittoa? 31,6 kilsaa suoraan eteenpäin. Mihin tää vietää? Mä laitoin tällä kertaa tuollaisen eksoottisen lyhin reittivaihtoehto. Niin tää ajattaa heti tällaista... Mistähän tää muuten ajattaa? Kevät, perinteiset kevätmarkkut. Tässähän oli 40 rajoitus ja meikäläinen pahtaa melkein kuuttakin. Tässä on muuten kauniin näköistä paikka. On mulla muistikuvat, mä olisin joskus ennenkin tästä ajanut. Nyt jää, kävi tota päässä soimaan se, kun mulla on tää korvaamatomamma. Korvaamatomamma, niin arvaa mikä kriisi soi päässä. Ennyräinen. No. Tää juhlavainen, tää Saimaan saaressa pikkuinen torppa. Ai Nestori Miikkola. Meillä on tää ihan niinku täysin. Se on varmaan ollut kuule se tarkoitus sillä säveltäjällä joskus, että nyt perkele kiusataan kaikkia ihmisiä, kun ne kerran kuulee tän jutun, niin rallattaa vielä kuin päässä 30 vuoden päästä. Sehän on muuten merkki hyvästä kappaleesta, ihan oikeesti. Sitten toinen, mikä on kova mun pääsisäinen lukepoksen, niin on nää Irmin Kuuntamin biisit. Ja sitten toinen on taas Pave, se on tää Pave Maijana. Mitä meidän niinku normaali tilanne, siellä niinku nollattaa semmoset biisit, mitä meidän... Ja yhdessä vaiheessa soi varmaan niinku kerran kahteen viikkoon, niinku pari päivää kerrallaan, niin on tää TikTokin tää lopettu. Voi herra jumala, se oli äänskuuntamassa. Se on, mä en saa lähteä millään päästä pois. Se on vakava tauti. Missäs me nyt itse asiassa ollaan? Tästä lähtee Lappeenrantaan vanhalle. Meidän pitäisi mennä suoraan. Tähän on tullut jotain pieniä muutoksia tähän systeemiin jossain kohtaa. Onko tuolla Ellaa puhelimessa mitään? Elämää. Elämää juoksuhaudoissa. Ei enempää, ettei tuu mitään tekijänoikeusmerkintää. Voi hitta. Sun vika. Pitäis olla tota Mokkula ja VPN tunneli Pasiradion tietokantaan ja me voitais kuunnella vaikka Maan äärissä missä lienee. No mikä? Sitä hommaa. Nyt pitäis vaan Jerriltä saada se yksi purkki. Purkki, mikä tota, se 4G-purkki, niin saatais tänne autoonkin internetsku-yhteydet. Tuolla on muuten pellolla aika paljon vettä. Onkohan tää savipaat? No nyt tuli kyllä ihan oikeasti kiva maisemareitti. Kerrankin kannatti laittaa se lyhin juttu. Tai se niinku... Kato minkä näköinen talo toi vaaleanpunainen. Sivulta se oli Oulun näköinen. Joo. Kyllähän tollanen ihan kiva on. Lähdettiin ajaa. Taidankin nauhoittaa tän koko matkan teille. Saatte ihmiset katsella kauniita maisemia. Mitähän... Tuolla on joku kasvihuone juttu. 28,3 kilometriä. Nyt sieltä ei sitten enää tuu kulmaa. Taas jäi toi... Tossakin on autiota täysistä.
Kas moottoripyöräkausi on avattu. Eipä taida tänä keväänä teidän päästä moottoripyöräilmaa, mutta eikö se ollut se viime keväinen ihan hyvä? Oli, kun sä jäit sitten meille. Ihanaa. Kiitos Kiltille motoristille. Tuollakin. Tää näyttäisi hyvältä sienimetsältä. Lähdet se kesäpulkaa tai kevään syksyn sieneen ja kesän sitten mustikkaa. Et. Jos mä saan makuuasennusta ja se on. Se jos teet vaikka päällä seisoo, kunhan tulee tulosta ja niitä mustikat tulee. Onko se tulos tai ulos? Ei muuten tipaha verensokeri 15, niin mustikka tiedä. Ellei itse ole keräämässä musta. Mä muuten lapsena mä muistan, mä kävin keräilemässä ja sitten tota mummo teki. Mustikkapiirakka. Tiedätkö mitä niin minunkin, että jos me niin kuin mustikkapiirakkaan, niin äsken antoi just sen kokoisen semmosen, mistä siellä veet sit hilloa. Mielestäni oli iso. Miten se meni? Kenen kädet napsaa sen suun jotain? Napsaa tai niin, jotain? Mie kävin sit lähivettästä kirttinä tyttönä kerran, mutta sit meidän äsken teki sen mustikkapiirakka, kun mie sain sen kiulun täyteen. Niinhän mäkin annoin sulle mustikoita. Kävin ihan itse keräsin sieltä pakastimesta ja sittenhän sinne ilmestyi mustikkapiirakka. Joo, ne on kivan värisiä ne sellaiset, missä on pudasta ja pisteitä sellaiset. Niin, niitä voi syödä suoraan maasta. Niin voi. Ja just ne, että katsotaan sen korkeutta laita, mikä on ja niitä vedellä, niin se on oikein hyvä rahkaista. Mihin se perustuu, että sit punaista kärpäs sieltä voi keittämällä syödä? Onko se edes hyvän makusta? Voiko se? No joku sanoi, että se toinen valkoinen kooli sellainen, että siitä ei lähde myrkky millään pois, mutta siitä toisesta kärpäs sienestä. Mien ymmärrän tätä ihmisten, että niin, siis korvasienekähän on vittu tappomyrkyllinen ja ihmiset niitä syö. Niin, eikö täällä mettä sieniä täynnä, että saatana pitää niitä myrkyllä siis? Sama juttu tämän pallokalakkaan. Ihmiset halvaantuu ja kupsahtelee, kun vetää sitä ja sit siltikin pitää vaan syödä. Eikö mitään kalaa ihan? Onks täällä jotkut laskettelurinteet mukaan täällä keskellä mettää? Missähän me muuten ollaan? Tossa on järvi. Eiku tossa menee joku joki tossa vielä. Tossahan se näkyy. Vähän tulpi. Summa. Onks toi nyt se Summan paperitehtaan tuolta? Täällähän on ihan kivan näköistä maisemaa. Kato miten paljon toi joki tossa kuohuu. Menee tossa vieressä. Tosta menisi joku tie, me päästäis kattoo sitä. Ajetaan tonne ihan pätkä. Käydään katsomassa. Kerran navigaattori näyttää, että tässä varmaan on joku silta. Kai siellä ympäri pääsee jossain kohtaa. Kuuluisia viimeisiä sanoja. No kyllä siitä varmaan pääsee. Painorajoitus on heti kapeneva tie. Onks toi lisäkilpi nyt, että kapeneva tie 4,5? Olisiko se viisaampaa jättää tää auto tähän parkkiin ja kävellä kuvaamaan tuohon ja jatkaa matkaa? Otatko sä paten mukaan? Mä kattoo vettä. Näin. Nyt lähdettiin tsiikaamaan. Kun näin hieno maisema tässä. Sano sitten, kun ovet on kiinni. Laitetaan nää kiinni. Lähdetään kattoo, mitä tänne kuuluu. Mikäs tälle tuo? Onks tääkin semmonen vesipepa? Joo. Tässähän on niinku... Hei, jos me asuttais tällaisessa paikassa, missä menis tollanen virta, niin me saatais kaikki käyttösähkö tällaisesta. Tää riittäis ihan hyvin meille, eikä tarvitsis maksaa lanttiakaan saakeli sähkö. Tai tarttis sen verran maksaa, että voisko tossa oikeesti olla joku juttu? Mitä tossa kyltis lukee? Joo, kalastuslaite. Onhan kivas paikas talo. Aattele miten kiva olisi nukkua tässä, kun ollaan rauhallinen suhina kuuluu koko aika.
Tähän sais oikeesti, mä en ymmärrä miksei tässä kun sais asua tällaisessa talossa. Tässähän on ollu joskus joku juttu, kun tossa on ihan selkeesti tollasta. Tässähän on ollu näistä joskus jotain. Oisko ollu myllyä tai jotain tällä? Tällä se ei oikeesti paikkaa, kun saisi jonkun pienen ropelin pyörimään pyörittämään, niin se olisi siinä. Meidän ei tarvitsisi laittaa kuin akseli tästä. Tosta tonne, tai itse asiassa tässä on valmis paikka jo. Pyörimään tähän vaan. Tähän vaan, niin tästä saisi ilmasta sähköä. Se kun siinä pyörii ja pyörii, niin meillä on ropeli jatkuvasti pyörimässä. Pysyyköhän tää muuten talvella sulana? Täällä on pieni tulva kyllä näyttäisi, että täällä olisi tää vähän tulvi, että nyt se tietysti juoksee vähän reippaammin siinä kuin normaalisti, mutta tää on ihan kivan näköinen. Lähdetäänkö tää menee? Tällaisesta sai ilmasta sähköä. Ihan semmonen vinkki, että jos joku asuu tällaisen jonkun pienen puron äärellä ja haluaa sitä käyttösähköä ja tuntuu, että karunarosvo on liikaa, niin jos vähän syrjemmässä asuu, ja sehän vaatii tietysti luvat, mutta ei niitä kukaan tuu tarkastelee. Senkin voi laittaa silleen, että jonkun putken vaan tohon. Joku iso putki vaan tohon ja vähän kiviä heittelee sinne silleen, että se virtaus menee enemmän sinne putkeen. Esimerkiksi tämä riittäisi. Mä oon sitä mieltä, että tämä riittäisi ihan hyvin. Tämä juoksu riittäisi ihan hyvin. Älä laske sinne, ettei se tipaa. Tällainen. Kyllä tällainen juoksu pitäisi riittää siihen, että me saadaan sähköä. Hoho. Mitenköhän sellaisen sähköjutun saisi tehtyä? Olisi kiva kyllä saada se homma hoidettua silleen, että saisi sitä ilmasta sähköä. Tai eihän sekään ilmasta sähköä periaatteessa, kun aattelee silleen tarkemmin, mutta tällainen reissu. Jatketaanpa matkaa, niin päästään. Tää oli ihan kivan näköinen tämmönen. Tässä on varmaan ollut joskus semmonen pikkuinen yhteisö tai pienkylä. Et sitten isompaa keppiä löytänyt mistään. Joo. Että sellainenko nyt sitten piti löytää? Noni. Semmonen kepula. Saas nähdä, miten nää pojat saadaan tulee toimeen keskenään. Voi olla vähän vaikeampaa, että räyhäävätkö ne vai mitä ne tekee. Nyt sitten siitä selviää. Oliko kivaa? Siis tosta sais sähköä. Niin. Näet sä miten ylhäällä se on, kun noi puut kasvaa tossa. Se varmaan kevät tullut. Eikä se varmaan niin paljon sitten tietenkään juokse siinä, kun 8 tonnia painorajoitusta sillähän. Painetaan me niin paljon. Painetaan me 8 tonnia. No meidän painaa jo 6,5 tonnia. Meidän pitäisi erikseen mennä siihen. Varovasti. Vähän ilkeä paikka, mutta jos joku tulee ylinopeutta tuolta. Hoho. No mikä on? Ui, ui, ui. Kyllä näköjään tää suorin reittivaihtoehto on kyllä ihan mun mielestä varteen otettava vaihtoehto. Monessakin kohtaa. Alettiin kuuntelemaan Kouvolan toistinta, vaikkei se vielä varmaan kyllä tänne kuulu, mutta tästä tää kaalilaatikko, siinä ei voi saada ketään. Verensokeri 15, joo.
verensokeri 15. Mitä täällä tapahtuu tota? Tällainen iloinen... Kyllä nämä mokkat tekee. Nämä oli 70-luvulla kaikki tiethän oli tällaisia. Tätäkään kalliota ei ole muuten tästä louhittu. Tää on vaan tää tie väistetty ton kalliota. Tänä päivänä jos tehtäis, niin siitä lähtis se kallio huitkuuseen. Voi vaan paljon halvemmaksi tulis vaan kiertää tommosen kalliota. Se on se tämän päivän asenne mun mielestä suurin ongelma näistä tällaisista mutkaisista teissä, kun on kiire ja sitten kun tehdään sellaisia uhkarohkeita ohituksia. Niin siinä mun mielestä ylinopeushan ei nyt ole niin kauhean vaarallista hetkellisesti, jos sen tarkoitus on pyhittää keinot. Esimerkiksi ohitustilanteessa, niin jos vaan hallitaan ajoneuvo, niin eihän siinä mitään sen kun antaa mennä. Mutta tässäkään ei kauheasti ohitusmahdollisuuksia ole tällaisella tiellä. Jos täällä joku hitaasti kulkeva on, niin sitä vaan sitten mennään silleen hitaasti ja rauhallisesti. Mieluummin mä tällaista tietä ajelisin Lappiin kuin noit suoria paanoja. Tää on ihan kiva tie ajaa tänne. Nyt täällä lukee joku kyltti jo. Metsäkylä. Tää tulee sen Kouvolan tielle. Ai tulee. Metsäkylä. Tämähän on kivattia. Hovintie. Olisi kiva, kun olisi sellainen kamera, mikä kertoisi koko aika, että koordinaatteja tuohon, että missä päin mennään. Kun ihmiset haluaa, kuitenkin ihmiset kattelee meidän videoita, niin ne näkisi, että missä päin näitä on kuvattu. En viitti kovin lujaa ottaa näitä mutkia, ettei tavarat lentele. Tuossa toi mikä Pate. Siellä on lehmä. Kaksi lehmää on. Taas se puhaltaa hei yllättäen sitä kuumaa sieltä. Missähän tässä on ollut kyläkauppa joskus? Varmaan on ollut kauppa jossain tässä kulmassa. Kato, tossa on semmonen kiikku, mistä puhuttiin. Tämmönen kaksi semmonen. Ylämummo. Ei kun se olikin nummi. No mikä siellä nyt on? Häh? Se ylettyy tohon tolleen ihmettelemään. Tässä on varmaan ollut kans kauppua. Mikä on saukki? Metsäkylän seukki. Eihän tämähän ole aika isokin paikka loppupeleissä. Meillä on varmaan täällä kesäsin. Tuossa tulisi jotenkin mieleen, että tässä tai tossa olisi ollut kauppa joskus. Tuossa varmaan on ollut. Missähän nämä nykyään joutuu kaupassa käymään? Kyllä tässä kylässä varmaan 300-400 asukasta äkkiä. 300 voi hyvinkin olla tässä portilla. Oisko niin paljon? Nyt tuli kyllä hyvä lyhyt reitti. Mehän ei 20 kilsaa olisi, 19,7 kilsaa olisi vielä tätä nähtävyyttä. Mikähän masto toi on? Toi näyttää Digitan maston. Tossa suoraan edessä.
sen verran kylmä täällä on, että sudet. Tuolla on linja-auto, missä oli sudet. Mikä toi pönttö on tossa? Onks toi joku puimukko? Näyttää semmoselle perunalintu. Perunan nostatko näyttää? Mm. Ootko ikinä mun nostamassa perunaa? En oo. Onks toi kuinka kova poika rähisee? Tää? Ai on. Se on vähän semmonen hankala nuori. Tai säkään nyt ikään nuori, kuusko. No ei kauka pärjätä. Pärjätä. Mitäköhän se ihmettelee, kun on penan haju, mutta ei ole enää penan. Kyllä se varmaan siellä on vähän penan. Niin on. Onko vaikeeta? On. Käy maata sitten. Ei voi käydä maaten, kun mamma on siinä. Mihin se mastuu? Tuo on joutseni, vaan niitä katsotaan pellon makoille. Tuolla on lusikoita. Näet sä tuon valkoinen? Jotain on. Siellä jotain valkoinen. Se oli niin pitkä kauan. Sehän on ihan tässä tien vieressä toi masto ilmeisesti. Hei. Mitä se tekee? Nyt se meni jo. Mä en ikinä ehdi kuvaamaan sitä kunnolla. Kukahan siinä tuli vastaan? Mistähän tänne pääsis? Tostako? Pääseekö tästä tonne? Mua kiinnostais kyllä käydä tuon kukkulla. Keräs ihan huvikseen kattomassa, päästäisikö tonne mastolle. Pitääkö mun sammuttaa toi nauha? Eikö? No niin, moi. Ei, me ollaan vieläkin matkalla. Kyllä se enää meidän matkalla tiedät. Me käytiin tuossa Haminassa kahvilla. Ihankin. Ai, tää on Anjalankosken radio- ja TV-asema. Eiköhän mennä kattoo, minkä näköinen paikka tää on. On se iso. On. Oiskohan tää avoimien ovien päin? Käänny takaisin, jos mahdollista. Siis tästäkö pääsee suoraan tohon tolpan juurelle? Täällähän on hienosti asiat järjestetty.
Tämähän on avoimien ovien päivä. Kyllä minä käyn katsomassa. Tässä on vaan se riski, että saattaa jäädä. Täällä on jotain porukkaa. Haluanpa kiertää. Kerran kun on portti auki... Ei nyt pois siitä, hölme. Portti kun on auki, niin kyllä minä ainakin ajan tänne katsomaan. Tossa on muuten toi... Tossa on varajuttu. Aina käyttää Vinsatin tuotteita. Tonne ei muuten sitten paljon kannata kiipeillä. Ai mitä hyvää staffia siinä on. Kuinkahan kauan tässä olla? Siellä ei enää oli auto kyllä. Niin sit me ollaan lähes pois mun porttia. No se on riski olemassa. Kyllä täältä pois päästä. Se on mun digital keskusvalvomooni. Tuolla olisi hyviä lautasia. Antenneita, säteilijöitä, ai että sentään hyvää tavaraa. Mä haluun nähdä mitä täällä on. Sen verran laiskaks on tullut tässä kun ikä on, ettei enää jaksa oikein. Siis jo. Joo. Tossa on niitä paksuja koaksiaalikaapeleita mitä nää käyttää. Ne oikeastaan ihan helvetisti tehoa. Onne, kun sais oman ula-antennin pystyyn. Voisi olla ihan jeesi. Tässä on todennäköisesti näitten diesel. Tossahan on varavoimalla tossa noin. Sähköt kun loppuu kesken, niin toi pyrähtää käyntiin. Ei ole mitään hätää. On vähän reilumman kokoinen. Sitten siinä on jäähdytykselle jutut. Kiva kun tää digita on näin. Näin mukavaa. Täällä ei muuten olisi kameravalvontaa. Toi Digiton turvallisuuspäällikkö oli lähettänyt kaikille asemapäälliköille jonkunnäköisen ton kirjelmän, että ja mun kuvan oli varustanut sinne, että kun tällainen herra tulee, niin se on kiipeämässä ensimmäisenä mastoon. Katos miten on muuten tehty toi suoja tohon lautasen yläpuolelle. Tonne on tehty tollanen, jos tippuu jäätä ja sun muuta, niin se ei mene rikki. Täällä on ilmeisesti porukka. Tosi kiva, että on portit auki ja pääsi. Olisikohan täällä vastaanottaa? Harmi, kun ei pääse enää näkemään näitä juttuja. Kyllähän näihin asemiin pääsee sen, kun menee vaan. Jos nyt joku välttämättä sitten haluaa mennä. Tuolla menee muuten tollanen suojattu alue. Pääsee kävelemään. En mä tiedä, nää on ihan kivoja paikkoja katsoa kunnon tekniikkaa. Toki on aika korkea masto tässä. Olis kyllä kiva päästä joskus käymään tuolla. Sekin on mennyt nykyään niin hölmöks tää homma, että ei oo kameravalvontaa ollenkaan. Tänne pääsis marssiin niin kuin ihan tosta noin vaan. 200 metrin lähdetään kotiin. Nähtiin taas vähän kunnollista antennikaksia. Tollasen maston kun sais itselleen pystyy jonnekin. Mitä täällä haisee? En mä haista mitään. Toi ei muuten olisi mitenkään erityisen hirveän korkealla paikalla. Tai niin mä oon ymmärtänyt. Täällä varmaan kuulus toi radio hyvin. Käänny oikealle. Mä en tullut kattoneeksi oliks tossa radion säteilijät. Kyllä siinä muuten taisi olla. Anjalankosken radio- ja TV-asema. Näkyyköhän... Hetkinen Anjalankoski! Tämähän on just se asema, mitä mäkin muuten himassa pystyn kattelemaan. Kuuliksä? Mähän harkitsin, että kun mulla olisi sopivia kanavanvaihtajia ja, tai kanavavahvistimia, niin voisi ruveta kattelemaan täältä. Tää tulee tosi hyvin tää asema meille. Ei ole mitään ongelmaa. Olen jo kokeillutkin, että tulee hyvin. Kaikki Kouvolan se porukat kattelee tuolta tulevaa lähetystä. Ja tässä ei kai ihan hirveän lähellä ketään asustele, kun pitää olla sen verran vapaata tilaa isoille tehoille, kun ajetaan. Ei ole. Siinä oli nyt semmonenkin katsaus sitten tähän matkan varrelle, että kannatti valita näköjään tämmönen tämmönen rauhallinen lyhireitti. Tosin nämä lyhimmät reitit nyt useimmiten muuttuu pitkiksi reiteissä, kun täällä on näitä mielenkiintoisia nähtävyyksiä niin paljon, että... Vai miten oot huomannut? Niin.
oikealle. Tässä on kyllä näitä taloja. Näitten on varmaan kiva yrittää täällä katsella jotain muita asemia kuin tota, mutta ja se onnistuu. Vai kyllä toi tulee niin lujaa toi tohon. Kukahan tää oli? Toi tulee niin lujaa tähän toi asemaan, että tota, vaikea lähtee muuta kattelee, kun tuoltakaan todennäköisesti ei tuu tai tulee, mutta sanotaan, että radioita, jos haluat kuunnella vähän muualta päin. Kato, miten söpö. Mikä se talo vai? Haluisitko tulla sen mummon mökkelön? Niin tota, tänne maalle olisi kyllä kiva muuttaa. Täytyykin katsoa kartasta, että kuinka korkea toi on. Tossahan se masto nyt sitten on. Joo! Kato, tossakin on hylätyt kaikki. Onks toi hylätty ihminen? Vähän. Talo, ja sitten on näyttäis, ettei ois. No on siellä talo pihalla, mutta toimintaa. Täällä on tota, mitähän täällä on tehdään? Kaavaks näytään kaapelia vai paskaputkea vai mitä nää tekee? Eikö se kuva? No mitä nää on? No jotain lintu siinä. Mitä lintu siinä nyt on? No jotain semmoista, mitä oli ku... Saat se tätä zoomattua. Mitäköhän lintu? Saa, mut pitäis pysä. Ei oo. Mennäänkö kattomaan? Mennääks kattomaan? Nyt toi aja meitä täin toi ja sit me räjähetään 5 miljoonas kappaleeksi. Jaksaaks sit nyt lähteä? Tää on vähän huono ei, paikka, tästä pitää auto. Katsotaas tästä. Mitä nää nyt oikeesti on? Tää ei oo kyllä mitään. Ei nää kukaan mitä nää on. En tiedä, kyllä tää on taas. Nyt sieltä tulee autokin. Antaa sen nyt ensin mennä siinä ja sitten jatketaan matkaa. Nyt lähdettiin sinne kotiin. Tää on kyllä maaseutumatka, on ihan tosi kiva. Olisiko tommonen paikka kiva? Ois. Ois tosi kiva tommonen. Ois. Siellä olisi harrastenavetta. Siellä on muuten takana jotain tilaa. Olisiko siellä kanoja tai jotain? Olemme kuulkaas ihmiset maalla, Patin ja Teijan maaseutumatkat. Katso koko video. Ja tota näin. Tällaista täällä maalla on. Niin mulla olisi mitään sitä vastaa, että tää siis tänne vähän tänne maaseudun rauhaan nautiskelemaan lepposasta maaseutuelämästä. Tässä on jo vähän modernimman näköistä, tiedätkö, tällaista maataloustoimintaa. Toi ei meinaa mikään hirveän vanha toi. Varmaan, olisiko 20. On siinä kyllä kivijalka sen näköinen, että voisi se ollakin vanhaa tuotantoa. Tota, sähän et tykännyt Mikko Alatalon tuotannosta. Sähän sanoit, että no, miten se tolleen? Hei, miten se nyt tolleen? Kerros nyt oikeesti. Joku se on ratasmyyty vielä pari kertaa. Toi on varmaan kansakoulu, toi varmaan on toi. Kyllä tää nykyaika on perseestä jossain suhteessa. Heppoja. Ihania kivoja. Ihaha! Osaatko, että tää tulee siihen koulun tienvarteen? Siihen tota yhden huoltoaseman tota risteykseen? 13 kilometrin päästä se selviää. Hyi helvetti. Täällä on tosi mukavan näköistä maisemaa. Muutetaanko tänne?
Tossa on joku jännä juttu. Olisiko palolaitos? Mitä siellä oli joku UHF-antenni? Siinä on nimittäin jotain sellaista, jotain toimintaa. Yleensä noit tollasia antenneet ei oo ku tällaisilla varttihulluilla, kylähulluilla, katto täys ja yleensä sitten viranomaisille. Mun pitäisi oikeesti soitella jonnekin, kuka neuvosi. Mua nyt ei oikee jotain diabeteshoitajaa tuskin tähän tarvitaan. Kun mä en osaa käyttää. Mä en tiedä, onko siinä riski, että siitä voi saada ilmakuplan liikenteeseen vai miten se menee. Kellekköhän sitä nyt soittaisi? En mä jaksa soittaa näitä verensokeri 15 kyllä. Toikin olisi tosi kiva tollanen talo. Verensokeri 15, sehän menee ohi siinä. No mikäs tollasella on mennessä? Niin. Mahtaakohan tuolla kaverilla olla kylmä? Onko siellä nahkarotsi tuolla alla? Silloin... Tiedätkö, minä ajattelin ihan samaa, että ei ole varmaan... Siis meinaa, tää tuntuu jo nyt tässä tää käsi, kun pitää ikkunasta tästä näin. Vähän kättä auki, niin... Kun toi on koko aika sit samaa viimaa. Siellä menee heppa. Koppoti, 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 hevonen. Joo. Pasin ja teidän maaseutumatkat jatkuvat. 10 kilsaa. Katsotaan, mitä sieltä 10 kilometrin päästä löytyy. Tää tuli tähän ja noi kyllä sitten venttaamaan se katto siinä kuin halpaa makkara. Mennään tästä nyt tästäkin ja alta pois. Mut nyt me mennään edelleen tällaista niin sanottua lyhintä reittiä. Kyhkästään siis tänne. No mikä sulla siellä on, häh? Mikä sinulla siellä on? Joo, nyt mennään lyhintä reittiä ja lämmityslaite puhaltaa täysillä, vaikka tää on iloisesti täällä pois päältä. Tää on kyllä tosi kiva tällänen. Joo, peukaloisen retket jatkuvat. Sit lähettiin tänne. Pitäisköhän se laittaa menee nyt tota... Muistaaksä miten tää meni? Me ollaan joskus ajettu tässä. Mä en vaan muista milloin. Niin ollaan niin. Siinä oli pistävä katse. Kyllä täällä Suomessa muuten ihan kivoja reittejä riittää. Käänny oikealle. Toi oli toi ihme reitti. Se kato oikas vähän matkaa tonne. Minne tää menee? Korjalle. Tästä pitää nyt 80 metrin jälkeen käänny oikealle. Ai ai. Nyt mä tiedän, korja 14. Korja? Miten se korja? Hetkinen. Se on siinä Kouvolan lahen puolella, eikö se? On. Tästä me käytiin korjaamaan. Lähettiin hakemaan lihapirkoon, missä oli ällöttävä märkä sisus. Eihän se ollut korja. Mikä? Kausala. Se oli Kausala. Onks tässä kohta se huoltoasema, hei? Se missä on se tolppa ja nää. Mitä tässä tapahtuu? Onks näillä kolmiot? Stoppimerkit. Siellä on joku tehtas. Siellä on joku tehtas.
kyläkirkko. Nyt tulee varmaan haukku. Meinaatko, että tulee mäytä? Varo korva. No niin. Saas. Se poikahan osaa haukkua. Hyvä! Kova sana! No niin. Hyvä, että pitää ääntä. Terve koira pitää pikkasen aina ääntä. Ootsä huomannut muuten, jotkut pelästyy, kun koira haukkuu? Mikähän ihmeellinen siinäkin hommas? Kyllähän sekin näkään, Ei se mitään se haukatte, se oli se. Tai... Ai mitä? Minä tota äsken? Niin. Enähän säikähtänyt. Ai siellä paha vinas siellä. En mä mitään, mä vaan katoin, ettei se tuu päälle. En mä sitä säikähtänyt. Jos sä tarkoitat, että se säikähtäminen on sitä, että tuntuu, että säikähtää. En mä säikähtänyt. Keulin nyt siinä sitten ja tuu siihen alle. Ääliä. Tossa on just saakeli opettelee ajamaan. Kannattaa varmaan pikkasen katsoa, missä räppäilee. Pitäis harjoitella jossain, tai ei mun mielestä yleensä tee. Sitten ne on jossain kohtaa paketissa tuolla lasaritissa just sen takia, kun vittu vähän kävi pieni arviointivirhe. Käänny oikealle. Mitä täällä nyt tapahtuu? Mennäänkö Anjaa? No, tämän. Oon mä joskus ennenkin tästä ajan. Tällaiset peukaloisen retket meillä täällä on taas. Voi kun tää on niin ihanaa tää maaseutumatkailu kanssasi. Minne mennään? Kurrur, kevättä rinnassa. Kurrur. Täytyy katsoa eteenpäin. Kurrur. On tää kevät aina ihanaa aikaa. Hei, mut mä haluan jättää sut sinne karvaan. Miten tässä nyt näin pääs käymään? Teltan kerkesin pystyttää. Kurkur. Onkohan tää nyt sitten tän talon... talon paikan korkein paikka. Missähän me muuten ollaan? Tällästä mä en nimittäin muista. En liekään. Ei me olla kyllä tästä. Missä me ollaan? Yhtään en kuule. Ollaanko me korjaat? En tiedä. Tää on nyt vähän jonkunnäköisiä ikävän näköisiä kolhooseja tossa on. Tää on joku hieno edistyksellinen paikka. Vesalla oli ollut sähkökatkos. Oli kuulemma ollut 80 metrillä hyvä meininki, kun ei ollut yhtään pohjia. Ei mitään suhinoita, ei sihinoita missään. Ätsiu! Missähän me muuten ollaan? Tiilitehtaan tietossa on joka tapauksessa. Siinähän se näkyy. Ainoa vaan, että tää romukamera tarkentaa taas tohon. Ilmeisesti se on ihan toimiva kuin kyltit ja kaikki. Paikallinen siera. Kuisaleen skouttarin kaajan pitäisi.
pölinän se sai. Miks se tonne nyt tajus? Minä en sanoa, että paikallinen kyllä. Lähetäänkö ajelee alasti skootterilla? Nyt mä haluun tietää, mihin tää tulee. Se on tietysti se ABC-kohta tossa. Tossa oli kausalla 14. Tien päässä, käänny oikealle, sitten käänny vasemmalle. Eihän tää nyt oo sitä korjaa. Onhan tää. Siis tämähän on Korjan ABC. Siis onks Korja muka tollanen keskusta? Hetkinen, mistä kohtaa tää nyt menee? Me pitää kääntyä... Aa, nyt mä tiedän! Me tultiin tästä. Tosta tonne ja sitten... Eikö jos tonne lähtee, niin eikö tosta pääse Orimattoon? Me mentiin mentiin viimeksi Elimäen kautta muuten, eikö menty? Me ei käännytty tänne. Vai mistä me mentiin? Nyt me mennään... 100 metrin jälkeen, käänny vasemmalle. Mennään tänne näin. Nyt mä voin laittaa jo navigointilaitteen kiinni. Mä tiedän tasan tarkkaan, mihinkä me mennään. Hei, se kauppa! Käydäänkö samassa kaupassa missä? Joo. Kuolet se sit kaalit. Joo. Mietin vaan sitä, että kun sen olisi mahdollisimman vähän sitä. Tai hiilareille. Niin onhan siinäkin, mutta onhan se kaali terveellisempää kuin riisi tai makaroni tai perunaa. Niin no riisissäkin on hiilareita aika paljon. Munia, mutta munat on aika kalliita. Mun täytyy muuten laittaa sossuun harkinnanvarainen anomus, että tota... Sitten taas niin... No, mun tarvii nyt oikeesti kohta laittaa sossuun pikku kirjelmä, että sais vähän sieltä harkinnanvarasta. Ja näin. Semmosta. Tänne mennään. Tällaiset oli peukaloisen retket tänään. Nyt aletaan olla tutuilla teillä. Tuleeks sieltä kuinka paljon porukkaa? Mitä jos on väsyviä? Kiva kun pääsee näin helposti menee. No! Mennään jotain ihan ihmeunia. Heräilin jatkuvasti, että olis vaan se liitos vaan halvilla vissiin saada kauhean aineeksi. Sä pari kertaa nytkähit jotenkin jotain sä ymisit. Ei mitään hirveen vakavaa. Kiitos kun katselit tämän maaseutureitin. Tämä oli aivan mukava kun te katsolitte ja viihtyitte seurassamme. Ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa. Kurkur! Kur.